Tässä jaksossa me listutetaan omakotitalo. Joo, tänään vedetään ikkunoihin smyykit ja sitten vielä listotetaan ne smyykit. Tehdään tästä siistimpi. Tässä on meillä kasvanut tämä seinä lisäeristyksen takia tämän verran ja me ei liikutettu ikkunoita tänne sisäänpäin, niin nyt tehdään tähän sitten smyykaus tähän ikkunan viereen. Katsotaan täältä ikkunan rungosta tähän kipsilevyn pintaan. Monen keskimittaus tää nyt heittää paljon. Tuossa on 78, 80. Siihen tehdään semmonen 78 milliä leveä tuosta laudasta. Jeps. Eiköhän mennä harjoittelemaan sitä paikalla. Jos nämä levyt nyt hirveästi tulee täältä yli, täältä missä on tää koolaus, niin on hyvä käydä etukäteen mattopuukolla tai jollain siistimässä, jottei tää sitten jää niinku vinoon tuonne. Tuo levy ei paina sitä smyykilautaa. Ja katsotaan nyt tää etureuna. Smyykilaudan etureuna on mahdollisimman lähellä tasaa kipsilevyn pintaa, kun tähän tulee vielä listotus sitten ympärille. Mä katson, kun mulla on tää alempi lauta täällä kiinni, niin mä katson noin kiinnityskohdat niin suunnilleen, että se on samassa kohdassa tuolla ylhäällä. No, se pysyy siellä. Sitten mitataan ja sahataan noin sivupalat. Mä vähän katon tätä, miten toi irvistää toi alareuna, että jos se on pikkasen tää alalauta näin, että tarviiko sinne tehdä niin sanottua semmoista pientä viistettä tonne. Neuvostaan toi tonne ja mä merkkaan nyt tuolta päästä 1 aste veke. Niin saadaan toi kolo kiinni. Katsotaan se syvyys tai leveys. Tässä niinku 75. 75 on oikein. Eikö sä leikkaa sieltä toiselta puolelta? En mä osaa, meillä on vasenkädinen. Ei se liity kätisyyteen. Mä kävin tosta tekemään tommosen pikku askartelupaskartelu. Mä kävin tosta ajat ton kulman vähän tulee viisteeseen, kun täällä on tää meidän eriste täällä. Tää pirrilevy. Niin kun se on tommonen suora, niin siinä on niin paljon pintaa, mihin se ottaa sit kiinni tänne, jos se ei oo kunnolla tuolla. Niin kävin sitä tommosen viisteen. Mahtuis varmaan paremmin sinne. Sehän on sinne kun tehty. Tosiaan tästä raasta, mikä tähän jää, ei kannata välittää mitään. Siihen tulee listo päällä. Se pysyy siinä. Sitten toiselle puolelle sama laulu ja sitten laitetaan ikkuna suoraan ja listat vinoon. Näissäkin kun otatte paketista näitä listoja, smyykilautoja, mitä tahansa, niin ajakaa sirkkelissä pää suoraksi. Paketista suoraan pää voi olla pikkasen vinoja. Ei ole hyvän näköinen, niin sentti aina pois päästä. Muuten se istuu sinne hienosti. Tosta. Miten mä teen ensin nämä pystyt ja sitten mä laitan sinne väliin. Mulla on tämmöistä valkoista, listavalakosta kynää tai vahaliituu. Niin mä aina värjään nämä reunat. Se nyt voi olla vaikka valkoinen maalikynä tai mikä tahansa valkoinen. Kun tuohon tulee seuraava lista tulee vasten. Jos se vähän jotenkin irvistää tai jotain, kun näitä ei nyt tapiteta eikä liimata yhteen, silloinhan se on paras liitos.
niin tuo puuväri ei irvistä sieltä välistä. Se näkyy kilometrin päähän sitten, kun siinä on valkoista ja sitten tuo puuväri paistaa sieltä. Sitten mä ammun tämän listan kiinni tähän smyykilautaan. Silleen varovasti, ettei se naula ammu tuolta sivusta. Alhaalta ylöspäin. Jonkun verran se kestää vääntelyyn, niin saa se hienosti vasti. Mä laitetaan nyt 4 kiinni. Tämmönen tarkkuuspuuha on kiva. Ei sit siinä vaiheessa, kun iskee se paniikki. 4, 2, joo. Mä teen nyt tälleen yksi kerrallaan, niin ammattilistottaja, ketä sitä tekee päivittäin, nehän juoksee huoneen läpi ja kirjoittaa semmoselle vaikka kipsilevysoiralle kaikki mitä valmiiksi, ne käy sahaa ja kaikki istuu. Mä en oo ammattilistottaja, niin tehdään tälleen vähän rauhallisemmin. Ootko kuullut semmoisen biisin kuin Oodi polville? Ja se menee sille ai. Tehdään sitten noin loput ikkunat tästä kämpästä ja siirrytään lattialistojen pariin. Sellaista. Porukka kun valmistuu koulusta, ne kuvittelee, että ne on ammattitimpureita. Ne on ammattiapumiehiä siinä vaiheessa. Mulla on tosi luottavainen olo. Kristeri sanoi justiinsa, että sillä ei ole kuin 3 näitä possahtanut. Mutta paljon sä oot asentanut? Niin. Prosentit on meidän puolella kuitenkin vielä. Jännitys tiivistyy. Kun me saadaan se pystyyn, niin kyllä me sitä sitten pyöritään. Eli nyt tonne laitetaan tämmöset, nää on ihan jotain kumia. Eli nyt säädetään näillä, tässä molemmilla puolella on noin, tuolla menee ne kiskot ja sitten siinä on tommoset vaunut ja niissä vaunuissa on kiinni sitten tämmönen säätöruvvi ja sitten tää kelkka, jossa sitten kulkee tää lasit kiinni. Nyt sitten säädetään tää niinku korkeuden puolesta sitten suoraan. Käytetään vähän reunaa niinku passina sitten tossa. Nyt kun laitetaan vastakarmi paikalleen, niin sitten katsotaan, että tää istuu nätisti tohon vastakarmiin. Niin sitten tavallaan me pystytään tän liimaamisella säätämään muutamaa milliä, että me saadaan se just nätisti istumaan. Sitten liuuttaa se vaan varovasti tonne sisään, tai vaikka merkkaa tuohon lattiaan. Että se. Periaatteessa voi laittaa ne kaikki karmit ja viimeisenä se vaan liimat ja tökkää sen tuohon, uittaa tuosta alta. Et jos säkin tuossa sanonut, että kaikkiin näihin lasioviin kannattaa ottaa se sitten liuu hidasti sinne päähän, niin sitten pykälän verran turvallisempi, niin siellä kun runkoja asennettiin, niin siellä on semmoinen pikkuinen palanen siellä päädyssä, että vähän niinku stopparina. Tässä molemmille puolille tulee sitten smyykit, tässä on tämmöiset karvatupsut sitten, että vähän peittää näitä rakoa pienemmäksi. Mikäli sitten siihen osuisi, niin on vähän pehmeämpi se. Ja tähän tulee sitten normaali peitelistä tuohon päälle. Ja liukuovia. Nyt laitetaan tähän puoveen seuraavaksi paikalleen. Otetaan harja. Tää oli se yksi tärkeimmistä hommista, että ei rahise myöhemmin. Täällä on tommoset karvat molemmin puolin. Ei se kummoisempaa, kun vedetään tosta kiskosta vaan läpi, että saadaan sieltä. Kyllä tästä huomaa, että jotain pikku purua sieltä tulee, vaikka tässä on ollut suojat tässä yläpuolella kuitenkin paikallaan. Ja sitten sen jälkeen, kun se on putsattu huolellisesti, niin otetaan nämä hyökkäysvaunut
Eli nämä rullasto, jossa sitten on toi aina, täällä on tämmönen ulkopuolella vähän tämmönen niinku tapikaltainen osa, johon sitten saa esimerkiksi sitten hidastimet tai sitten tämmöiset stopparit kiinni näin ikään. Ja sitten se pysyy niinku ovi, esimerkiksi nämä stopparit tulee tähän päähän, niin me saadaan lukittua se ovi silleen, että se jää just sen millin verran sit oven karmista. Niin aina nämä osat laitetaan ulospäin sitä ovesta, eli tässä kohtaa niin kuin näin päin. Sitten täältä vaan pujotellaan 1 ja 2. Ja tää laitetaan siellä, kun siellä on ovi paikallaan, että säädetään sitten se. Meillä loppu konesponssi, niin täällä vedetään käsi, sitten lähettäkää lisää työkoneita, niin ei tarvitse käsi pyöritellä. Tää pitää vielä imuroida huolella, jotta ei jätetä sinne ihan hirveästi sitä pölyä. Ja sitten täällä oli vielä väliaikainen peltilevy tukemassa. Noin. Nyt se on siellä. Aika hyvä siinä. Eli nyt se pitäisi näinkin päästä olla aika lähellä. Näyttää hyvältä. Meillä on sellulistat, eli käytetään normaalisti 12.4.2, normaali perus pyöristettyllä reunalla oleva lista. Tää tulee, ovi tietenkin tulee peitelistä ja lattia ja sitten ihan normaali lattialista. Ja sitten meillä on muutama erikoinen tuohon iso ikkuna, tulee 15 mm vähän leveämpää peitelistaan. Lähdetään sitten askartelemaan, tai jatketaan askartelua. Koska meillä ei ole ihan millilleen kaikki tasan tuolla, seinäpinnat ja ikkunat ja niin päin pois, niin joutuu välillä vähän listalla sitten, tai höylällä sitten viimeistellä listoja, niin saatiin Bossilta kone demo käyttöön. Kiitoksia sinne. Eli nyt ruvetaan listottaa tätä ikkunan kohtaa. Tällä toisella puolella tarvitsee alapuoli on ihan jees. Yläpuolessa vähän enemmänkin merkki, että tosta lähtee. Täällä yläreunassa tarvitsee olla aika reilusti. Mitä Mikko, jos ei oo tommoista höyläintä? Ja varmaan kaikilta ei löydy tommosta. Ai mitä sitten? Niin. Entä jos... Se on näin. Eli sitä toivoo kaikki, että oispa puuhöylä. Joo. Ja punaiset stringit. Kyllä. Oh. Pink. Mä tarvitsee tosta rätillä pyyhkiä, mutta tosi. No niin, haluatko kertoa mikä se on? Se on vähän leveämpi peitelista. Näitä löytyy siis niinku todella leveitä. Tää on 115 leveä tai 115 leveä siis tää lista. Eli nyt kun nämä kaikki on 15 millisiä, nimenomaan nämä isommat peitelistat, sen takia meillä piti ottaa tänne myöskin 15 millinen sit kiertää. Ja sitten tuonne tulee lattialistoihin verrattuna pikkupykälät, mutta sehän nyt ei haittaa tässä. Että. Nyt tässä on niitä hetkiä, jolloin vanha ja uuden rakenteen yhdistäminen ei ole ihan hirveän helppoa ja pitää jotain kompromisseja tehdä.
Me asennettiin silloin nämä kiinteät ikkunat seinien mukaan, jotta se olisi mahdollisimman linjassa. Sitten kun näiden korkeus on kuitenkin 2 metriä 10 senttiä, toi on niin metri ovi ja sitten tuossa on 20 toi sitten iso lasi. Niin ne on taas asennettu seinän mukaan sinne nätiksi suoraksi näin ikään. Mutta sitten kun me joudutaan asentaa ovi, ja ovihan taas ei voi asentaa seinän mukaan, kun tämä seinä ei ole missään kohtaa ollut suora. Se on ollut joko kupera ulospäin, itse asiassa isommalta osin kupera ulospäin, ja sitten myöskin niinku käyrä näin päin, ja joka mahdolliseen suuntaan. Niin tässä on esimerkki nyt, miten meillä tuo yläpuolen lista menee nätisti tuota ikkunaa vasten, mutta sitten täällä nätisti tässä ovea vasten ja tuolla sitten ei. Niin siinä niin näkee se, että jotain sille asialla on tehtävä. Täällä on 8 milliä, tossa on 0. Niin mä tein sit sinne tämmösen pienen lista, jonka mä sitten täräytän tohon kiinni. Ei ole maailman nätein ratkaisu, toimiva, ja sitten myöskin yksi se, että mitä pitää melkein tänne tehdä, niin sitten tästäkin tulee tuommoista soiroa, niin pitää sitten katsoa se, että jos vedetään akryylit tänne läpi, että normaalisti mä pyrin sitä välttämään, mutta tämän kohdalla niin saadaan hiukan semmoinen sileempi lopputulos. On tää nyt aika uskomattoman mutkalta tästäkin kohtaa tää seinä. Mut ei maahan mitään. Tämmöistä tää välillä on. Että tää on semmosia kompromisseja, joita taas on vähän niinku pakko tehdä ja aina haluais, mutta ei myöskään halua käyttää yhteen vaiheeseen sitten niinku ihan tuhottoman määrää työtunteja. Niin semmonen niinku perussiisti. Ja sitten kaikki nämä kannattaa myöskin aina, jos tämmösiä tulee työmaalla vastaan, niin käydään asiakkaan kanssa suoraan läpi, että mikä on semmoinen ratkaisu, että halutaanko, esimerkiksi jos tuntityönä tekee, niin haluaako asiakas maksaa tämän niin listutuksessa, haluaako se maksaa 50 vai 500, että kumpi on sitten lopputulokseltaan niin parempi. Ruvetaan olemaan voitopuolella tää olkarin kohdalla, koska ei sitten näiden jalkalistojen kanssa enää niin iso homma ole. Ja itellä on silleen, että mä tykkään se, että se listat olisi just silleen, että varsinkin näissä ikkunoiden kohdalla se vähän sitten tukevoittaa myös näitä listoja, että ne olisi niinku, vähän joutuu niinku kevyesti painaa sinne. Sitten vaan tää kiinni. Sitten meillä ei erikseen ollut mattolistaa, ja meillä on kuitenkin teipit täällä nousee tohon, niin sitten tehtiin itse tämmönen mattolista. Normaalisti käytetään jopa niin kuin mattolistan nimike on yleensä 12 mm kertaa 12 mm, mutta se olisi ollut meille ihan liian matala, niin me sitten tehtiin tämmönen joku, en mä tiedä olisiko tää 2,5 senttinen lista. Mä vaan otin siinä vaiheessa, kun tässä oli oikeankokoinen lista, näin, laitoin sen väärinpäin tohon ja piirsin tohon noin niinku viiva, että mistä vedetään ja sitten vaan sirkkelin läpi. Joo, sitten käydään vielä vikat ovet listattomassa, niin sitten me päästään jalkalistoja pariin. Liuneovien mukana tulee aina sitten erikseen tämmönen paketti, jossa on sitten kaikki nämä listat sitten tuon oven ympäri. Toiselle puolelle tulee tänne oven puolelle, missä tuo liukuovi on, niin sinne tulee tämmöiset tietenkin lyhkäisemmät listat ja sitten toi jää se liukuovi siihen väliin. Ja se on niinku tulee liukuovi on siellä keskellä ja sitten siihen tulee molemmille puolelle tommoset kapeat soirot ja sitten tietenkin nämä lyhkäiset pätkät sitten tulee tonne ylös. Näitä lyhkäisissä pätkissä aika monesti joutuu hiukan sahata, kun ne on välillä sitten hiukan pidempiä, mutta tässä vaiheessa aina työmaalla on muutenkin sitten jiirisirkkeli paikallaan. Ja sitten täällä nyt näkyy, että meillä jää tää, mihin tää ovi törmää, niin tänne jää aikamoinen reikä tänne väliin. Se ei meitä haittaa. Siihen tulee sitten vaan tää smyykilista. Nää on siinä mielessä näppäriä, kun tässä on 13 mm kipsilevy valmiiksi. Se lyödään sitten tosta ruveella kiinni. Tässä on muuten hiukan semmonen haasteellinen kohta, koska tosta vedetään peltiruveella kiinni. Siitä joutuu vähän sitten painaa voiman kanssa ja sitten katsoo, että se tarraa hyvin kiinni. Et pitää olla varovainen, ettei sitten kolhi tätä valmista smyykiä. Ja nyt sitten ennen kuin tätä tietenkin lähdetään asentamaan, niin näähän joutuu käydä vielä puukon kanssa nämä reunat tästä läpi. Koska mikäli tuossa on maalia tai kittiä
niin tää asettuu aika paljon huonommin ja mehän ei haluta, että tää on johonkin suuntaan vinossa, vaan se on tasaisesti metallia vasten. Eli sitten joutuu tarvittaessa hiukan rapsuttaa jopa kipsiä, jotta saadaan päästään mimmittyä sitä sillä aikaa tätä ja mennään me laittaa noita valmiita sitten peitelistoja kiinni oviin, missä nämä liunen osat on jo kiinni. Ei tää sen kummosempaa listotusta oo, kun mä oon mitottanut vaan nää valmiiksi, katsonut, että molemmat on saman mittaisia ja nostetaan ne tohon paikalle. Ja täällä tosissaan semmonen erikoisuus tän nimittäin teknisen tilan puolella kautta vaatteidenvaihtotila, että täällähän nämä laatat nousee tälleen noin 10 senttiä tuolta, niin tänne vedetään sitten tää alakohta vaattoon vaan silkkari, ettei vedetä näitä listoja tonne alas asti. Ne lähtee tosta ton laatan päältä. Normaalisti kaikki ovet ja ikkunat listatetaan ihan puskuun. Mä nyt annan esimerkit, vaikka tässä on leveämmät. Eli laitetaan vaan yläpuolelle ja alapuolelle sitten, mikäli on ikkuna kyseessä. Niin vaan tälleen niin kuin, että se tulee puskuun. Ja sitten nämä sivupuolen listat jää yläpuolelta ja alapuolelta sitten auki ja ovien kohdalla taas niin kuin yläpuolelta. Koska eihän kukaan ole sitten siellä työmaalla tälleen katsomassa, että täältä näkyy puuta. Ja tässä meillä kävi pikku semmonen ei nyt suunnittelukukkanen, vaan nimenomaan kun me suunniteltiin, niin tässä oli tarkoitus, että nämä makkarit, että tänne olisi tullut parketti, eli meidän lattia olisi ollut sitten 2 senttiä korkeammalla ja olisi tullut sitten vähän kynnystä tuohon taas sen puolesta, ja nyt meillä on 4 senttiä täällä ylhäällä tilaa. Niin nyt sitten kun suunnitelmat vaihtui sitten lennosta, siinä vaiheessa kun ruvettiin asentaa lattiat tänne kaikkialle tuli vinyyli, niin nyt sitten ollaan tilanteessa, että meillä on vähän liian isot aukot täällä ylhäällä. Ja nyt sitten joudutaan vähän eri tavalla listottaa tämä käytävä kuin tämä muuten tämä asunto, koska se on huomattavasti hankalampi saada tuohon jiiriin askareltua ja sitten me myöskin halutaan, että ne vierekkäiset ovet näyttää samalta. Niin sen takia tässä nyt joudutaan tehdä semmoinen kompromissi, että käytetään kaikissa, myös näissä liuneovissa, niin normaali ja vähän leveämpää yläpuolella listaa ja sitten käytetään kapeata. Tämä on ihan asiakkaan toivomus, että näin me tehdään ja asiakas on aina oikeassa tässäkin tapauksessa, joten sillä mennään. Tähän ratkaisuja tietenkin on monia. Tännehän voisi laittaa listaa päälle näin ikään ja korottaa tai ostaa yksi vaikka tommonen ovikarmi ja leikata siitä sitten pikku soirut tonne ja listottaa tänne yläpuolelle, mutta joka tapauksessa me ollaan samassa tilanteessa, että jollain tuo yläpuolelle pitää täyttää. Tämä on ehkä kaikkein yksinkertaisin ja halvin keino ja asiakas haluaa sen näin, niin sitten laitetaan. Tässä ovissakin mä tykkään katsoa, että se olisi niin kuin toi jäisi piiloon, toi yläpuolen lovi, ja nyt se tulee puoli senttiä sen päälle. Eli se tulee tohon kohtaan suurin piirtein. Näinikään. Ja sitten meillä on 3/8 listanaulat tossa, että näiden kanssa joutuu hiukan katsoa ja ampuu vähän viistoa ihan varmuuden vuoksi, että ei käy vahinkoa. Hyvältä näyttää. Tää on 2 sentin nämä liuneovi, eli listat, niin laitetaan nyt nämä sellolistat silleen, että se jää sentti tämän päälle ja sitten loput tulee tonne.
Nyt kun me ollaan saatu ovet listatettua, niin nyt alkaa se niin sanotusti helpoin työvaihe, koska näissä ovissa ja seinissä on eniten sitä epätasaisuuksia ja ne myöskin näkyy eniten. Nyt sitten tämähän on siinä mielessä helppoa, että kun listatetaan ovien väliin, niin sehän tulee vaan puskusta puskuun, että se ei ole sen kummosempaa. Ja sitten tässä on nyt tämmöinen loistava esimerkki siitä, että miten listat kuuluu aina päättää. Nyt toi on tuommoinen puolen sentin pykälä, niin me ei voida vaan laittaa siihen puskuun mitään, vaan siihen tehdään vaan tämmöinen hyvin pieni listajiiri. Et normaalisti, jos se päätettäisiin niinku tasaiselle seinälle, niin siinä olisi pelkästään tämä kulma leikattu. Ja sitten laitetaan se palanen tonne. Noin ikään. Nyt tää on niin pieni osuus, että melkein kaikkein helpoin on ottaa palanen liimaa, laittaa tohon ja liimata tää alus tänne paikalle ja tää pikkuosa. Palanen tonne. Se on jo sen verran isompi palanen, että ton pystyy niinku yhdellä ampumaan, mutta tässä huomaa taas sen, että nyt se on 90 kulma, niin tässä seinässä ei ole ihan täysin 90 kulmaa. Että tää on listutuksessa, joutuu tehdä tämmöisiä kompromisseja, eli se laitetaan tohon noin. Nyt koska toi on sen verran lyhyt matka, niin toi on helppo laittaa sitten pikku akryylinokare tohon noin. Että se muutenkin, että listojen kohdalla, että jos me lähdetään varsinkin noissa nurkkien läheisyydessä hirveästi painamaan sitä listaa, niin me saadaan niinku erilaiset kulmat ja sit se on huomattavasti hankalampi saada noita nurkkiin niinku siistiksi. Nyt me kiinnitetään nämä kaikki listat tänne ihan naulaamalla, mutta muitakin tapoja on, että on kohteita, jossa ei pääse viimeistelynaulainta käyttämään. Esimerkiksi pitäisi ropata ne betoniseinään, niin silloin yleensä sitten jotain liimaa. Et siinä on nyt pari esimerkiksi VTF-liimaesimerkkiä. Sitten semmonen niksi siihen, että jos se tarvitsee liimata, niin laittaa semmosia pieniä täpliä vaan sinne. Ei lähde vetämään koko listaa läpi, koska se, että kun se tilanne tulee, kun ne listat joudutaan ottaa pois, niin se on ihan tuskaa lähteä repimään sitä irti listaa sieltä ja yleensä sitten kun käyttää järeempiä liimoja, se lista ei sieltä irtoa muuta kuin väkivalloja palasina. Ja etenkin silloin, jos siellä on vedetty liikaa sitä liimaa. Et joku tämmönenkin lista, niin ei se tarvitse mitään muuta kuin liimatäplän niin kun tolleen samoista kohtaa, mistä vetäisi naulat. Että varmaan niin 3 pienellä liimatäplällä se tarraa sinne ihan tarpeeksi hyvin kiinni. Tässä on niitä paikkoja, että vaikka olisi kuinka puutalo, kuinka pääsee ampumaan noita listoja, niin tämmöistä pientä listaa niin en rupea ampumaan tai laittamaan muuta kuin sitten liimalla. Pidetään se kärki niin pienenä kuin mahdollista. Ehkä pykälä laitoin liikaa liimaa, mutta ei se haittaa, kun on hyvät housut niihin pyykkiin. Noin. Ja nyt meidän ei tarvitse muuta kuin kiinnittää tää sitten tonne paikalle. Noin. Se on siinä. Nyt koska tuo kulma ei ole ihan 90 asteen kulma, niin vedetään siihen pikkainen akryyli. Sitten saadaan se niinku siistin näköiseksi. Noin. Nyt se ei pistä sieltä silmään. Listutuksessa yksi tärkeä asia on myöskin nämä eritasolistat tai kynnysten laittaminen. Ja nyt kun meillä on täällä Sellon vinyylilattia, muistaakseni oliko tää champagnea tai joku muu vastaava väri, niin nyt sitten asiakas meni yhden vinyylipalasen kanssa sinne K-rautaan ja katsoi sieltä tämmöisen, joka mahdollisimman hyvin täsmäisi sitten tätä niin lattia, jotta noin sitten liukuovien kohdalla olevat liikuntasaumat ei sitten erottuisi niin paljon. Nämä on siinä mielessä näppäriä, että täällä on valmiiksi liimanauha. Ottaa vaan tarpeeksi leveä lista ja leikkaa oikeaan mittaan ja laittaa tonne paikalleen. Ja nyt mehän vedetään ne vähän tonne yli molemmin puolin vaan. Ja ehkä sahaukseen semmonen pieni vinkki, koska se metalli, toi sirkkelis ottaa tähän tosi herkästi kiinni ja tää saattaa mennä tosi pahasti mutkalle, niin mulla on yleensä mä laitan jonkun listan tähän päälle, jotta se tukee sitä, koska muuten jos toi teräko pyörii siinä ja se tarraa tosta kiinni, niin se vääntää tän tosissaan
ihan uuteen uskoon ja se ei ole sitten nätin näköinen, niin heti jos me laitetaan sen lista päälle, joka tukee sitä, joka ei pääse nostamaan sitä ylöspäin, koska tuohan tää nyt aika letkuu tavaraa, että se jää helposti se terän mukaan. Niin tuosta ottaa jonkun listapalasen, jonka voi käyttää tukena siinä kun sahaa, niin semmonen vinkki. Se olisi niinku silmällä, mutta kun meillä ei ole näitä ylimääräisiä yhtään, niin haluan ottaa myös mitalla. Noin, sitten ruvetaan sahaamaan. Nyt ei oteta tuota teippiä ennen kuin saadaan vielä testattua se, että on ok kokoinen. Tää nyt vähän harmittaa noin reunat tuolla alhaalla, kun tänne jätettiin tuo lattiavaraus. Mut ei nyt auta itkumarkkinoilla. Nämä on myös siinä mielessä hyviä nämä tämmöiset pikku eritasolistat, että jos teillä on huoneiden välinen ero, siellä on ihan muutaman millikin eroja, niin sen saa nätisti sinne. Ja nyt se jää tonne taakse kivasti, että se ei sieltä iske sen enempää silmää. Tänne jää nyt hyvä sitten ilma kiertorako kuitenkin, että tuolla kuitenkin tulee raitisilma tuolta ja tässä on poistoa ja vessassa on poistoa ja tuolla toisessa päässä poistoa, niin ilma liikkuu ja kiertää hyvin. Sitten mimmit pääsee tekemään seuraavan. Se on siinä. Meillä on listatus valmis. Ensi viikolla taas seuraavat aiheet. Kiitos, että katsoa videon loppuun. Hyvät viikonloput. Se on moro.